Arvoisa puheenjohtajista, hyvät liittokokousedustajat. Vuosi 2018 oli Teollisuusliiton ensimmäinen toimintavuosi, kun Metallityöväenliitto, TEAM-teollisuusalojen ammattiliitto ja Puuliitto sulautuivat vuoden 2017 päätteeksi yhdeksi liitoksi, Teollisuusliitoksi. Tuolloin käynnistyi Teollisuusliiton ensimmäinen liittokokouskausi, mikä nimettiin siirtymäkaudeksi, minkä aikana liittojen sulautumisesta saatavat taloudelliset synergiaedut toteutuisivat täysimääräisesti. Siirtymäkauden talouteen liittyviksi tavoitteiksi asetettiin henkilöstökulujen säästö yhteensä 3-4 miljoonaan euroon ja sijoitustoiminnan tuottojen käyttö varsinaisen toiminnan kulujen kattamiseen enintään 50% tasolle. Sulautumisen yhteydessä tiimin ja Puuliiton omaisuudet siirrettiin kirjanpitoarvoilla Metalliliiton pohjalle rakennetun Teollisuusliiton omaisuudeksi tulouttamalla ne vuoden 2018 tuloslaskelman kautta. Siirtyvää omaisuutta oli yhteensä 117,5 miljoonaa euroa. Hyvä kokousväki. Kulunut liittokokouskausi on ollut meidän kaikkien kannalta hyvin poikkeuksellinen ja haastava. Viidestä liittokokouskauden vuodesta 2 vuotta maailma on ollut osittain suljettuna koronapandemian vuoksi, ja 1 vuosi on kärsitty Venäjän Ukrainaa kohtaan kohdistaman hyökkäyksen aiheuttamista ilmiöistä maailmantalouteen. Tälle ajanjaksolle ajoittuu myös Kojamo Oy:n listautuminen pörssiin sekä työttömyyskassan eriytyminen kaikille avoimeksi työttömyyskassaksi, A-kassaksi. Nämä kaikki tekijät ovat vaikuttaneet osaltaan liiton toimintaan ja talouteen, osa positiivisesti, osa negatiivisesti. Tähän liittokokouskauteen sisältyy myös verohallinnon tekemä verotarkastus, mikä kohdistui vuoden 2020 kirjanpitoon. Tässä tarkastuksessa ei löytynyt mitään huomautettavaa liiton taloudenhoidosta. Ensimmäisen liittokokouskauden aikana Teollisuusliitto on käyttänyt varsinaiseen toimintaansa yhteensä 236 miljoonaa euroa. Tästä suurin yksittäinen osa on henkilöstökulua, mihin käytettiin yhteensä 92 miljoonaa euroa. Siirtymäkauden tavoite 3-4 miljoonan euron säästöstä jäi saavuttamatta, sillä henkilöstön määrä on vähentynyt 5 vuoden aikana vain 8 henkilöllä 230 henkilöstä 222 henkilöön. Seuraavaksi merkittävin kuluerä 37 miljoonaa euroa on ollut jäsenille kohdistettavat avustukset ja edut, joita ovat muun muassa työtaisteluavustukset, oikeudenkäynteihin liittyvät avustukset, jäsenvakuutukset, lomahuoneistot sekä muut jäsenetut, joista uusimpana liiton jäsentensä puolesta maksama työttömyysvakuutuskassamaksu. Tämä viimeksi mainittu on euromääräisesti suurin yksittäinen liiton jäsenilleen tarjoama jäsenetu, yhteensä lähes 13 miljoonaa euroa vuodessa. 5 vuoden aikana olemme maksaneet lakkokorvauksia yhteensä 15 miljoonaa euroa. Vuosien 2020 ja 2021 aikana koronapandemia esti lähes kokonaan työmatkustamisen sekä erilaisten jäsentilaisuuksien järjestämisen. Näiden 2 vuoden aikana järjestöllisiin kuluihin käytettiin 8 miljoonaa euroa ennakoitua vähemmän. Näiden vuosien aikana digitalisaatio ui liiton toimintaan vahvasti ja se on mahdollistanut erilaisten toimintatapojen kehittämisen nykyaikaisemmiksi. Digitaalisten järjestelmien kehittäminen jatkuu edelleen vahvasti ja nyt päättyneen liittokokouskauden aikana kehitystyöhön käytettiin 3,5 miljoonaa euroa. Vuoden 2022 aikana pandemian taannuttua palasimme niin sanottuun normaaliin tekemiseen, missä työpaikkakäynnit ja jäsenten kasvokkain kohtaamiset olivat jälleen sallittuja. Vuoden 2018 alussa Teollisuusliiton jäsenmäärä oli reilut 219 000 jäsentä. Näistä työmarkkinoiden käytettävissä oli lähes 146 000. Vuoden 2022 lopussa kokonaisjäsenmäärä oli vähentänyt yli 21 000 jäsenellä ja työmarkkinoiden käytettävissä olevia jäseniä oli 126 000. Yli 20 000 jäsenen poistuminen jäsenkunnasta tekee merkittävän loven liiton talouteen ja minkä vuoksi työ uusien jäsenten saamiseksi on ensiarvoisen tärkeää. Liiton jäseniltään perimä jäsenmaksu on pysynyt koko liittokokouskauden aikana 1%. Liiton osuus tästä on 0,82% ja ammattiosastolle on palautettu 0,18%. Vuoden 2021 loppuun saakka jäseniltä perittiin tämän lisäksi vielä työttömyyskassan jäsenmaksu. Ammattiosastoille jäsenmaksua palautettiin liittokokouskauden aikana yli 39 miljoonaa euroa.
Tähän summaan sisältyy vuonna 2020 ammattiosastolle jaettu ylimääräinen 2 miljoonan euron jäsenmaksupalautus. Vuoden 2022 alussa aloitti toimintansa uusi teollisuuden työttömyyskassan, rakennusalan työttömyyskassan ja työttömyyskassa Finkan sulautumisen yhteydessä syntynyt kaikille avoin työttömyyskassa A-kassa. Tässä samassa yhteydessä Teollisuusliitossa tehtiin merkittävä strateginen linjaus jäsentensä etujen parantamisesta ja liitto otti kantaakseen työttömyyskassavakuutusmaksun ja maksaa A-kassalle tätä maksua 13 miljoonaa euroa vuodessa. Teollisuusliiton työttömyksi joutuneet jäsenet eivät maksa jäsenmaksua liitolle, mutta koska työttömyyskassalle jäsenmaksu maksetaan myös työttömyyden ajalta, kantaa kustannuksen tästä liitto. Liittokokouskauden aikana liiton saamat jäsenmaksutuotot ovat olleet yhteensä 168 miljoonaa euroa. Liiton saama euromääräinen jäsenmaksukertymä laski aina vuoteen 2021 saakka, minkä jälkeen aleneminen saatiin pysäytettyä ja käännettyä jopa positiiviseksi. Jäsenistön ansiotasojen nousu ei kuitenkaan riittänyt kompensoimaan täysin jäsenmäärän vähentymisen aiheuttamaa jäsenmaksukertymän alenemaa. Varsinaisen toiminnan kulujen ja jäsenmaksutuottojen jälkeinen kulujäämä oli yhteensä 68 miljoonaa euroa negatiivinen. Tämä on siis se summa, mitä jäsenmaksutuotot eivät riittäneet kattamaan, vaan tähän tarvittiin sijoitusten tuottamaa tuottoa katteeksi. Siirtymäkauden tavoite oli, että sijoitustoiminnan tuotosta enintään 50% voidaan käyttää toiminnan rahoittamiseen, ja kun sijoitustoiminnan tuotot olivat yhteensä 390 miljoonaa euroa, muodostui prosentiksi 17,5% ja sitten enimmäistaso alittui huomattavasti. Merkittävin osa kirjanpidollisesta sijoitustoiminnan tuotoista oli Kojamo-osakkeesta kirjattu myyntivoittokirjauksia yhteensä 290 miljoonaa euroa. Kaiken kaikkiaan kirjanpidolliset myyntivoitto- ja tappiokirjaukset sekä vuodenvaihteessa tehtävät arvonmuutoskirjaukset olivat 315 miljoonaa euroa. Merkittävä sijoitusomaisuus on siis välttämätön liiton toiminnan kannalta. Riittävän suuri ja pysyvä pääoma takaa sen, että sen tuotot riittävät myös jatkossa liiton toiminnan rahoittamiseen siltä osin, mitä jäsenmaksutuotot eivät riitä kattamaan. Liiton laajaan sijoitustoimintaan palaan tässä puheenvuorossa vielä myöhemmin. Kun katsomme tilinpäätösten alinta riviä, eli tilikauden yli alijäämäriviä, muodostuu niistä viideltä vuodelta yhteensä 440 miljoonaa euroa ylijäämää vahvistamaan tasetta. Tässä summassa on mukana sulautumisen yhteydessä kirjattu lähes 120 miljoonan euron omaisuuden siirto, mistä aiemmin mainitsin. Liiton taseen arvo oli vuoden 2022 lopussa 677 miljoonaa euroa. Ja liitolla on siten vahva talous ja tase, mikä antaa meille hyvän selkänojan taistella ulkopuolella olevaa painetta vastaan. Se vaikuttaa myös siihen, millä painoarvolla Teollisuusliiton työnantajakentässä suhtaudutaan. Teollisuusliiton taloudenhoito käsittää myös muita asioita kuin kirjanpidon ja tilinpäätökset. Meillä on huomattava omaisuus erilaisia kiinteistöjä ja osakehuoneistoja. Näistä huolehtiminen sekä turhien omistusten realisoiminen on vaatinut tällä siirtymäkaudella huomattavasti työtä. Suurin omistus työpanoksen suhteen on liiton 100-prosenttisesti omistama Murikka-kiinteistö, minkä remontointiin käytimme peruskorjauksen yhteydessä yli 20 miljoonaa euroa. Myös remontin jälkeinen kiinteistön jatkuva ylläpito ja kehittäminen vaativat huomattavia taloudellisia resursseja. Olemme myyneet tyhjiksi jääneitä toimitiloja sekä lomakiinteistöjä, joiden käyttöasteet ovat jääneet huomattavan pieniksi. Perinteikkäät Metalliliiton vanhat lomakiinteistöt Metalliranta ja Metallikerro ovat saaneet uudet omistajat, ja vastaavasti olemme ostaneet jäsenistön käyttöön enemmän lomaosakeviikkoja suosituille lomaviikoille. Teollisuusliitto on kilpailuttanut vakuutusturvansa sekä jäsen- että omaisuusvakuutusten osalta, ja vakuutusyhtiö on vaihtunut tämän liittokokouskauden aikana vakuutusyhtiö IFistä turvaan. Hyvät läsnäolijat, palaan vielä tarkemmin Teollisuusliiton sijoitustoimintaan, sillä se on merkittävä osa liiton taloutta. Jo sääntöjen mukaan liiton taloutta on hoidettava huolellisesti. Varmistamme sijoitustoiminnan osalta tämän erillisellä Teollisuusliiton hallituksen vuosittain vahvistamalla sijoituspolitiikka-asiakirjalla, missä linjataan sijoittamisen periaatteet sekä noudatettavat ESG- eli yhteiskuntavastuusäännöt. Tässä asiakirjassa määritellään ja
riskin vähentämiseksi muun muassa sijoitusten allokointi eri omaisuusluokkiin. Esimerkiksi sijoittaminen virtuaalivaluuttoihin on kielletty. Kun puhutaan sijoitusomaisuuden arvosta, puhutaan markkina-arvosta, mikä elää ja heiluu päivittäin. Teollisuusliiton sijoitusomaisuuden raportoinnista vastaa ulkopuolinen toimija, Sijoitustutkimus Oy, ja näiden raporttien perusteella hallinnolle jaetaan tietoa sijoitusten tuotoista ja muutoksista sen hetkisessä markkinassa. Liiton sijoitusomaisuuden arvo oli elokuussa 2018 593 miljoonaa euroa. Vastaava summa vuoden 2022 lopussa oli 887 miljoonaa euroa. Sijoitusomaisuus on siis kasvanut vajaan 5 vuoden aikana lähes 300 miljoonaa euroa. Sijoitustoiminta on toteutunut liittokokouskauden aikana erinomaisesti, vaikka tähän kauteen osui kaksi hyvin epätavallista jaksoa, jolloin sijoitusten arvostustasot vaihtelivat voimakkaasti. Keväällä 2020 kaikkien sijoitusten arvot romahtivat koronapelkojen levitessä ympäri maailmaa. Vuosi päättyi kuitenkin myönteisesti liiton koko salkun tuotteessa yli 9% tuoton. Vuonna 2021 sijoitusomaisuuden arvo käväisi ensimmäisen kerran miljardin euron yläpuolella. Koko sijoitusomaisuus tuotti vuonna 2021 16,5%, mutta seuraavana vuonna Ukrainan sodan alettua tuli tappiota saman verran. Kojamo-omistus ja sen markkina-arvo heiluttavat liiton kokonaissalkkua voimakkaasti. Se on noin 1/5 liiton sijoitusomaisuudesta ja se on määritelty Teollisuusliitossa niin sanotuksi strategiseksi sijoitukseksi. Osakkeiden arvon vaihdellessa voimakkaasti sijoitustoimintaa tarkastellaan ja siitä raportoidaan strategisen Kojamo-omistuksen kanssa sekä siitä irrallaan. Kojamo Oy listautui pörssiin kesäkuussa 2018, jolloin yleisesti ammattiliittojen salkussa ollut vanha VVO-osake sai myyntihinnan. Sen hetkisestä Teollisuusliiton omistuksesta on myyty listautumisannissa ja sen jälkeen tehdyissä myynneissä liki 57%. Teollisuusliitto on nykyään neljänneksi suurin Kojamon tunnettu omistaja. Liitto omistaa 6,5% yhtiön osakkeista ja se on markkina-arvoltaan 172 miljoonaa euroa. Tämä on huhtikuun lopun tilanne. Liittokokouskauden aikana Teollisuusliitto on saanut osinkotuottoja yhtiön omistuksesta 41,5 miljoonaa euroa. Sijoittamiseen liittyy aina riskejä. Näitä riskejä hallitaan sijoituspolitiikan mukaisesti varojen hajauttamisella erilaisiin kohteisiin. Käytössä on 5 eri omaisuusluokkaa ja näiden sisällä erilaisia kohteita, joiden riskit poikkeavat toisistaan. Riskin hajauttamiseksi sijoituksia tehdään säännöllisesti eri aikoina ja eri yhteistyökumppaneiden kanssa. Teollisuusliitto käyttää 19 eri varainhoitajan palveluita. Suoria kiinteistösijoituksia tehdään riskien jakamiseksi vain institutionaalisten kumppaneiden kanssa. Niin sanottuja täyden valtakirjan varainhoitajia liitolla on 5, ja näiden kumppaneiden hoidossa yhteensä noin 202 miljoonaa euroa sijoitettuna osakkeisiin, joukkolainoihin ja korkoihin. Varainhoitajia voidaan vaihtaa tarvittaessa kilpailutuksen tai suoriutumisen perusteella. Likviditeetti eli maksuvalmiusriskiä hallitsemiseksi valtaosa sijoitusvarallisuudesta on myytävissä nopeasti. Sijoituksista 150 miljoonaa euroa on epälikvidiä ja 50 rajoitetusti likvidiä. Muut sijoitukset, reilut 600 miljoonaa euroa, on myytävissä päivittäin. Tässä laskennassa ei ole mukana liiton sijoitusasunnot, joita liitto omistaa pääkaupunkiseudulla noin 70 kappaletta. Näin lopuksi haluan kiinnittää huomion vielä niihin uhkiin, mitkä kohdistuvat ammattiliittokenttään kokonaisuutena. Työnantajapuolen irtautuminen yleissitovasta kentästä sekä uudelleen organisoituminen neuvottelutoiminnassa, puhumattakaan tulevan hallituksen sopeutustoimista, aiheuttavat tilanteen, missä myös liiton talous asetetaan vakavien haasteiden eteen. On täysin perusteltua pelätä, että uusi hallitus toteuttaa lakimuutoksia, jotka ovat tähdätty ammattijärjestöjä vastaan myös taloudellisesti. Toteutuessaan tällaiset muutokset heikentävät oleellisesti ja pysyvästi ammattiliittojen toimintaedellytyksiä.
Vain vahvalla taloudella ja tarkalla taloudenhoidolla voimme varmistaa sen, että meillä on myös jatkossa riittävät resurssit ja painostuskeinot neuvottelutoiminnassa sekä osallistumisessa yhteisiin ponnistuksiin muiden ammattiliittojen kanssa. Päätän katsaukseni tähän.